Kelit lämpiä ja burgeria tekis mieli. No pehki. Mitäs laitettis? No ehottele jotain, niin katsella. Jos laitettis vähän chilimajoneesia ja vähän brioossisämpylää ja semmonen kiva pikku patja siihen pihviin ja vähän pekonia. Ja... No sehän kuulostaa hyvältä. Kyllähän pekonia majoneesi burgerin väliin. Niin kyllä. Hyvää tulee. Kyllä, suunnitellaan matkalla. Mulla on parilla päällä tässä. Ruvetaan vähän tekemään hommia. Mä annan sulle vähän vaatteita päälle. Niin... Tossa on vähän hattua ja... Pitäähän se työmiehellä olla työmiehen vaan. Kyllä, tuosta rotsiniskaa. Ja tossa on tommonen brioossisämpylä, aika kivaa. Lähdetään sillä tuota liikenteeseen, että otetaan tavarat pöydälle. Helppo homma on sinänsä sitten siellä kerrota. Oisin onnistunut ehkä. Joo, tavarat pöydälle, siihen kaikki matskut ja tuota paistetaan pihvit ekana. Pistetään sämpylät tuonne toiselle puolelle paahtumaan. Ja mä kaivelen täältä vähän juttuja valmiiksi vielä. Tossa on vähän tuota chilimajoneesia. Sitten otetaan tuosta, tuossa on tämmönen PPQ ananaskastike. Töpsäytetään siitä vielä pikkusen. Miten sulla itellä niin kesäaikaan tässä näin, kun kausi on ohi ja muuta, niin sä käy tietenkin meillä tässä välillä vähän hakemassa safkaa, mutta nyt reenien päälle, niin onko se niin kuin nyt vielä, kun on pienimmät koulussa ja muuta, niin joutuu vähän kotona laittelemaan itse vai? No kyllä tässä jonkun verran, mutta se luo ja kiitos niin hyvät ruuat tässä pelimiehessä, että tästä aika usein saa tota... Itelle mahan täyteen. No niin. Kyllähän sitä kotona joutuu ruokaa laittamaan. Kyllä. Minkä tyylistä on sulla niinku kauan aikana? No, aika simppeliä. Sinun täytyy tämmönen simppeliä nopea oma motto ruoanlaitossa. Niin justi sä, että siitä. Lapset tykkää, ei liikaa makua. Painetaan tuosta burgeripihviä vähän parilalle noin ja annan sulle kohta lasta, niin pääset näitä vähän kiepittelemään tässä näin. Vesi herähti kielelle saman tien, kun kyllä, siihen ne kuuluu. Kyllä. Nääkin voi laittaa, tää toinen puoli parilasta, niin on aika tämmönen suht paahtomoodissa, siis vähän reilu 50 astetta. Noniin. Ne paahtuu kivasti, ne pullat siinä, ne ei palaa eikä mitään. Ja mites tuota, niin tuleeko paljon grillattua kesän aikana? No, ei tarpeeksi. Niin. Hyvähän se olisi, mutta ei tuu oikein hirveesti grillattua. Ehkä enemmän tommonen savustetaan kalaa jonkun verran. Ajaa. No niin. Se on meillä kesän semmonen grillijuttu. Terveellinen. Tuleeko käytyä kalassa itse? No käydään me jonkun verran mökillä aina, mutta tota, liian vähän sitäkin. Mielellään kävisin paljon. Minkälaisia kaloja teillä on ehkä ennen? No kuhaa no. Sitä, että se on niinku ruokakalaksi. Voi jo pikkusen vilikasut tässä vaiheessa. Ruppee aika hyvin nuo tulemaan tuolla, mutta ne saa olla vielä siinä. Suolapippuri, aika peruskivoja. Ja noille ei kannatakaan oikeastaan muuta ruveta sotkemaan. Amerikkalaiset tykkää sotkea, mutta pistetään pikkusen tuossa. Tämä on hyvä, kun tämä toinen puoli on sitten tämmönen näin, että tavallaan niin kuin tuota on, niin voidaan kääntää ympäri ja kasata sitten se burgeri valmiiksi tuohon jo. Että sitten on niin kuin, siitä on helppo lähteä. Joo. Lähdetään vaikka tuolla PPQ-soosilla. Varmaan semmonen ruokalusikallinen riittää. Haluatko kokeilla kanssa? Vai? Näyttää hyvältä. Minä ihan mielellään tässä ihailen ammattimiestä töissä. No niin. Pikkusen tuohon vielä lisää. Noin. Sitten. Majonääs. Tämänkin kanssa tuota, niin oikeastaan ihan hyvä. Hyvä nyrkkisääntö on semmonen, että sopivasti ei tarpeeksi. Se on se... En tiedä, mitä se tarkoittaa. Sitten on meillä tämmönen tuore salsa tosiaan siinä. Punaisipuli ja korianteri ja vähän kirsikkaa. Tätä saa olla. Minä tykkään tästä itse tosi paljon. Pihvihän rupeaa nostamaan yleensä nestettä pintaan sitten siinä vaiheessa, kun se rupeaa olemaan niin kuin semmoinen puolikypsä, että no nyt ei ehkä pitää toiselta puolta ottaa alakun, koska tuo paistinpinta niin on aina semmoinen, mikä ottaa vähän ehkä enemmän. Että vähän cheddarjuusto, tietysti Jukolan versiota. Pekoniakin voi ja pikkusen laittaa jo valmiiksi tuohon. Onneksi laitettiin vain yksi juusto. Niin. Sulla on oma toiminen nyt menossa vai joukkojen mukana? No minä osittain joukkojen
mukana, mutta aika paljon käyn itsekseen. Se alkaa sen verran olla kilometriä takana. Ihan kaikkea, mitä 18-vuotias tekee, niin ei pysty itse tekemään. Niin. Mitenkäs sitten esimerkiksi, kun teillä vaikka nyt tulee sitten jossain vaiheessa tässä kesän aikana, mitenkä niin kun alkaa nuo koulutusharjoittelut ja muut, niin uudet jätkät tulee mukaan ja muuta, niin mitenkä niin kun nopeasti ne pääsee osaksi porukkaan? Kyllä ne yleensä aika hyvin pääsee. Kai sen olla nuorilla aina vaikeampaa, että ne on niin, niin ujoja nykyisin, että kyllä. Ei kuule edes viikonlopun seikkailusta niitä, kun ne ei uskalla kertoa. Niin. Vaikea päästä mukaan, vaikka miten koettais tuota kysellä. Mutta... Ei, kyllä ne yleensä nämä vähän kokeneemmat, niin ne on niin monta koppia nähnyt. Niin... Käännetään pekonia välille. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Siitä se vaan lähtee. American Chalet tuohon päälle vielä ja saa vähän semmoista purutuntumaa vielä. Vihreätä. Tässähän on niin samassa pihvi ja salaatti. Kyllä. Kumpi te tekee enemmän? Rouva vai? No se menee aika 50-50, että rouva on sen verran töissä ja pois ja kotoa, että itsekin joutuu kokkailemaan, mutta... Otetaan nämä ees nyt tuota... Lähdetään kokkeilemaan, että onko kuun myötästä vai? Lähdetäänkö kokeilemaan? No pitäähän se testata. No niin. Ei kun vaan siihen. No sitten ensimmäinen kosketus tuohon ammattikeittiöön ja kyllä. Oli puhetta, että syksyllä sitten treenissä ekana ja tulet sitten. Ilman muuta tulen. Näytti sen verran hyvää opettajaa oleva, että tästä pystyisi jo kaiken teki. Niin, niin. Hei, no niin se alus pitää. Niin kyllä, sehän on tämmönen paras opettaja pitää, kun seuraa sivusta ja muuta. Ei kun hyvää ruoka haluaa. Kiitos. Pienet sille ja tästä vaan lähetään sitten. Oi oi. Kyllä se maistuu. Kyllä. On hyvä. Miten noin niin ammattilaisen mielestä niin makuelämyksenä? No, kyllä tää pelaa ihan kivasti. Ei siinä... Ei huono oo kyllä. Tälleen kun saa itekin vielä töitten päälle. Vähän ei tarvi lähteä nälkäisenä kotiin. Miten siellä kopissa sitten, no muutkaan muut, niin miten ne siellä pärjäilee, että ketkä siellä on niitä kokkimiehiä, ainakin muista, että Kilpeläinen on aika monen kulinaristi, että mut miten esimerkiksi vaikka Klementin Allu, että lähteekö siltä niinku makkarakeitto kukkenöiseltä vai? No en tiedä, mä legendaarinen makkarakeitto ilman perunoita. Tai perunat on ollut, mutta perunat ne on vaan hävinnyt niin, jonnekin. Että... Kyllä. En tiedä, mielenkiintoinen olisi tietää, miten Allu, että ehkä sille joku saisi vielä opettaa se. Pelipäivän pastan teo, että mielenkiintoinen olisi nähdä kyllä. Kyllä. Sitä varmaan itsekin tässä voisi ehkä vähän seuraavan jakson kokeillakin sitten, että joo. Miten Allun kanssa lähtee pelipäivän pasta. Että onko se aina oltava se pasta bolognese vai toimiko muutkin? Allulle opetat pelipäivän pasta, niin 10 kiloa lisää ensi kaudella painoa. Saa poika syyä. Tämähän ei, ruoanlaitohan ei tarvitse vaikeita ollakaan. Musta vaan se hyvä jauheliha, hyvä tsämpylä näihin burgereihin ja muihin. Ja, hyvä juusto. Niin se muista, että tietyssä suhteessa on semmoinen sopiva rasvaisuus ja sitten on hapokkuus. Eli se vähän niin täydentää toinen toista ja vähän, jos itse haluaa fiilistellä, niin taivasta on varajana. Niin kuin näissä jutuissa, että näihin voi työntää ihan mitään vaan. Mutta tosi paljon kiitoksia, kun pääsit meidän vieraksi tänne. Hei, kiitos. Tämä oli mukava elämys ja mahankin sai täyteen. Kyllä.